Sitten siirrytään Seinäjoelle. Maailmankuulu kapellimestari Daniel Dareus palaa kotikyläänsä Hiljaiselon toivossa, mutta löytääkin pian itsensä johtamasta kylän kirkkokuoroa ja keskeltä värikästä ja elinvoimaista yhteisöä. Monen kirjavan kuoron joukosta löytyy paitsi ystäviä, myös vanhoja haavoja ja lopulta todellinen rakkaus. Nyt pääsemme seuraamaan tilannetta, jossa Daniel Dareus lähtee kuoronsa kanssa matkalle ja kohtaa sen maailman, mistä hän lähti. Kappaleen Meen vaikken tahtoisikaan tulee esittämään Peter Nyberg. Kaupungin äänet, kaikki ihmiset, ne kaatuu mun päälle. Elin vapaana ja rauhassa täällä, mut sinnepä vaan meen, vaikken tahtoisikaan. Voimilla karhun se riuhto, vastustan tahtoa sen. Kellojen lyönnit ja sydämen, lasken ja lopeta en. Loistivat kasvot, niillä innostus niin kauniina kasvoi. Oi se houkuttaa, mut pystynkö vielä, jaksanko sen? Oisinko onnellinen? Jos voisin takaisin saada voimani unohtuneen. Kellojen lyönnit ja sydämen, lasken ja lopeta en. Jotka omaks mut otti, opetti rakastamaan. Kellojen lyönnit ja sydämen, lasken ja lopeta en. Ja niin riittää voimat nää, vielä kaikkein Ja mä luulin, että mä vedän täällä paitamärkänä. Okei, okei. Hei! Ensinnäkin aivan loistava juttu. Huikee. Sankarit laulaa tälleen. Kiitos, kiitos, kiitos. Mistä lähtökohdista sä oot lähtenyt rakentamaan tätä kapellimestari Danielin roolia? No mä oon kasvattanut hiukset, kuten näkyy. Helvetin hyvä. Mut siis mitäköhän mä sanoisin ihan ensimmäisenä? Niin kuin taivaassa on ollut siitä lähtien, kun mä oon nähnyt sen elokuvan ensimmäisen kerran. Mä oon nähnyt sen jälkeen varmaan 10 kertaa. Mä oon sen jälkeen käynyt katsoa sen Ruotsissa sen kantaesityksen, missä Filip ja Melid oli roolissa. Ja sitten nyt Helsingin kaupunginteatterissa Tuukka Leppänen, että on suht... Ja elokuvassa ei tietysti Mikael Nyqvist, niin on aika isot kengät täytettäväksi niissä kolmessa, mutta avaralla katsella ja mielenkiinnolla, oppien uutta tekemisestä, oppien itsestäni lisää ja pelonsekaisella kunnioituksella, sanotaan näin, siihen on lähtenyt. Ja totta kai on joutunut preppaamaan laulua aika paljon, koska noi on aikamoisia noi Danielin biisit. Ja koska olen baritoni, niin mulle tulee aikamoisena yllärinä sitten, että Eeva Kontu oli laittanut, että ykköstenori pitäisi laulaa sitten vielä ensemblessa, niin okei, okay, no ei siinä sitten mitään. Mutta haasteita ja mahdollisuuksia riittää. Tämä musikaali on, niin kuin mainitsit, nähty jo kerran Suomessa Helsingin kaupunginteatterissa. Minkälainen versio me tullaan näkemään tänä syksynä Seinäjoella? Mä luulen, että mä en ole välttämättä se kaikista oikein henkilö puhumaan tästä, että tätä kannattaisi kysyä Tuomas Parkkiselta, mutta se, mitä mä
sain selkoa nyt tästä meidän kevään avauksesta, niin tästä tulee erittäin maanläheinen, ihmisläheinen, niin kuin tämmöinen lämmin maanläheinen teos. Ja kuten Tuomas sanoi silloin avauksessa, ja siteerasi Mozartia hyvin, niin sanoi just sitä, että oopperoissa pitäisi olla enemmän tavallisia ihmisiä. Mua itseä koskettaa Niin kuin taivassa tosi paljon se, että se on tarina tavallisista ihmisistä, heidän tavallisesta elämästään ja heidän tavallisista ongelmista, jolloin se on todella samaistuttava tarina. Johonkin hahmoon löytyy aina joku kosketuspinta. Mitä sitten sä tuossa ennen gaalaa juteltiin hetken matkaa? Sä sanoit, että tämä on aika megaluokan tuotanto Seinäjoen kaupunginteatterille. On, koska meitä on siellä näyttelijäansamble, meillä on siellä iso orkesteri, meillä on siellä, jotta representaatio on kunnossa, meillä on siellä amatöörikuoro mukana, koska se kertoo kuorosta, se teos, spoilers. Ja lapsinäyttelijät, meitä on suurin piirtein lavalla 40 ihmistä, joten se on niin kuin maakuntateatterin tuotannoksi ihan megalomaanisen iso 60-vuotisjuhlatuotanto. Kuulostaa erittäin upealta. Annetaan vielä aplodit Peter Nybergille. Niin kuin taivaassa musikaali saa ensi-iltansa siis Seinäjoen kaupunginteatterissa 16.9.